Joo, ei kun just kipasin kaupassa, mutta kun mä en voinut kuvata nyt missään kaupassa, kun mietin tämän videokameran latautuun. Ja siellä jonkun verran porukkaa, eikä mulla ollut mitään, millä mä olisin kuvannut. Kännykästäkin melkein akku loppu kohta, eikä sillä voi kuvata. Ja sitten mä kävin kaupassa ja no ei sieltä oikeastaan mitään löytynyt, kun löytyi tämä Metsola DVD, eli kaikki tuotantokaudet, eli tämän koko Metsolan tuotantokaudet nyt löytyy. Pitkästä aikaa mä tätä on etsinyt, kun mulla on se viidellä VHS:llä yhdellä TV:ssä tulleena. Nyt se on sitten tässä, Metsolat. Eli loistava sarja löytyy nytte. Ja vielä kaikki DVD tässä. Pääsee illalla kattoo vähän Metsolaa. Ja sitten mä ostin itselle Nivean deodoranttia, jotain uutta, ja sitten tätä erittäin suomalainen, hieno suomalainen Hilse-samppoa. Tällaiset ostin. Joo, ne viedään siitä kohta. Ja sitten mitäs muuta? Sitten mä ostin vähän extra juustoa, edamia. Ja sitten otin näitä sitruunoita ostin. Sitruunoita oli ja 30% vähän vaaleita leipää. Siinä melkein mun ostokset oli, noin sitruunat otin ja purkkaa mä otin, tällaisia purkkaa ostin. En paljon mitään, mutta sit mä jouduin käymään siellä Alkon puolella. Ja Alkon puolelta lähti viikonloppua viettäen matkaan Shira Tequila. Lähti sieltä kans tohon ton sitrunoitten kanssa pitkästä aikaa. Shira Tequila, kyllä tästä pärisee hyvin. Plus, mitä sitten tuli? Sitten vielä tällaista. Kotka, eli Scotti viskiä lähti matkaan tällaiset. Tämmöset matkaan tuli Alkosta ja sitten ja illan, siinä on hyvä yhdistelmä, illan leffaa ja illan viinat. Nää kyllä pärisee hyvin. Näillä lähdetään. Viettään viikon loppua. Tässä on katsomista ja erittäin loistava 1993 ja 1996 vuoden sarja. Ja sitten vielä viinan muodossa. Kyllä. Erittäin loistavat juomat, joo. Tästä se ilta lähtee sitten oikein kunnolla käyntiin. Ensiksi oli vähän pizzaa. Ja sitten on illan viinat kohdillaan. Ja sitten kiitos vielä tästä. Oli tullut, ennen kuin mä lähdin kauppaan, niin oli tullut tämmönen paketti. Postipaketti, mitähän täältä postipaketissa, mä tän avasin jo valmiiksi. Paketin valmiiksi, mitä paketista löytyy. Niin katsotaan, mitä paketista löytyy. Paketissa on joku lappu, sitä ei katsota nytten. Tässä muuta täällä on. Eli tehdään käsivaralla tää nyt, tää katsaus. Eli täältä löytyy, täällä olisi, mikäs täältä tulee, mikäs täällä on. Kiitos lahjoittaneille tästäkin paketista. Paketista löytyy tämmönen. Tämmönen kastike, hyvä. Kiitos tästä, testataan jossain vai jossakin kohdassa sitten. Mitäs muuta täältä löytyy? Ja sitten täältä löytyy. Aha, tämmönen painielokuva. Best of the 2001 viime vuoden, 2001 vuoden paini elokuva, missä on The Rock, näkyy siellä, hyvä näyttelijä muutenkin ja kaikki. Kiitos tästäkin.
Nää on kyllä loistavia nää. F-painileffat. Joo, tämmöset tuli nyt paketista. Joo. Kiitos lahjoittaneelle ja tästäkin paketista sitten. Joo, eli kiitoksia noista ja jep, ei tässä, ilta lähtee tästä käyntiin sitten kohta leffaa ja tekilat kehiin, näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.